Joo, sitten jatkuu. 8 dollarin sittari ja 15 dollarin sittari on nyt tän illan sit viimeiset pelit, jotka aukes tohon. Ja tällä S8 olisin kyllä varmaan kopannut ton puskun, QMBBn puskun tosta muuten, mutta nyt tuolta tulee maksu. Maksu jo tohon, niin mä nyt tän foldaa, minulle toi maksu on tossa ihan, saattaa olla vahvakin range sen sijaan, että se ei puske. No joo, vahva ja vahva ysipari kuitenkin. Tosiaan toi free rolli aukesi nyt tonne toiselle näytölle, niin sitä tässä pelailen samalla. Mitä tässä 7-parilla ottaa ihan maksun, pelaan tän postflopin kautta. Kaveri lyö tohon, niin lähetäänpä itse sit lyömään tässä turnilla. Lisäksähän toi osuu sit tietysti myös meidän maksurangeja jotakuinkin toi floppi. Tossa on toi free rolli, joka on tuossa toisella näytöllä, niin sen lobby. 6500 pelaajaa, niin onhan sitä ihan kivasti populaa, mutta tietysti näistä on puolet sitoutissa. Puolet about sitoutissa. Saapa nähdä, miten tota jaksaa nyt sit grindailla tossa. Sadan BB-stäkki mulla tossa. Mitäs tässä nyt on? 11 BB, 10 BB ja 11 BB-stäkit. Tai vaan survoa suoraan. Maksu tulee jätkäparilta. Taas pitäisi vetää ohi maagisesti. Tällä kertaa ei vedetä kuitenkaan. Saadaan toi S kiinni tosta, niin lyödään. Sitten femma pari 9 BB syvänä, niin kyllä mitään paina. Täällä flopataan täyskäsi vaan. Flippi. Otetaan setti ja tuplat sieltä. Kaveri tulee minit tossa kylkeen, niin otan vaan maksun ja annetaan kaverin painaa. Sieltä saadaan heti tuplat väriltä.
Mut joo, kyllähän se tossa sivus pyörii toi free rolli, mutta en mie siihen nyt varmaan niin hulluna keskity, mieluummin mie keskityn näihin, jotka näkyy teillekin saakka nää. Kuusi turnausta. Mut joo, ei toi seitsemäs nyt tos hirveesti tietysti haittaakaan. Ja tossahan toi menee klikkaille. Se nyt alkaa sitautitkin pikkuhiljaa löytään perille. Täällä on puolet oli pöydästä sitautissa, kun tää alkoi, mutta nyt on enää vaan 4. Yksi sitautti on löytänyt perille. Otetaan 10-9 koppi, kun kaveri ryöstää ja flopataan noi rattaat. Lupa pikkasen kylkeen tossa. Ja mennään poikki kunkkuja vastaan. Joten hotissa saadaan sitten tuplat. Täällähän me mennään kympeillä katki, vaikka onkin tiukka pelaaja, joka on shovennut. Nyt ruvetaan 9 BB syvänä kymppejä foldaamaankaan. Kutosparia vasta ollaan hyvissä. Dididi. You suck. Kiitos osallistumisesta, pelasit huonosti. No ei vaan, ihan hyvinhän toi meni. Ja sit vielä kympeillä päästiin kutosi vastaan. Täällä on 20 BB stäkki. Mä tajan vaan foldaatta. Pari avataan. Hoodie tohon paremmin näköiselle. C-betti tossa. Toi jätkä niin auttaa tota vihua todennäköisesti vielä enemmän, joten me tossa vaan tsekkaa ja foldaa. Tuossa rouvilla kylkeen. Se oli pikku potti tuossa freerollissa, niin näytetään ton verran, että jätkillä S7, 3-7 ja kunkku 10 vastaan, niin foldasin tuossa turnilla, kun nämä kaksi kaveria leipoi sitä kitsisään. Perushuonot vähän kävi siinä. Saadaan rouvat 8-pari vastaan sisään mukavasti ja uskomaton holdaus.
Sinänsä ihan mukava, että toi free rolli pelataan tälleen maanantaina. Sattuu olemaan tää MTT-setti muutenkin tässä menossa, niin helppo heittää tohon toiselle näytölle vaan. Tai itse asiassa, jos te haluatte, niin minä voin ottaa ton näytölle tähän ihan kaikkien nähtäville. Tossa kuitenkin pelataan syvillä stäkeillä, kun mullakin on 240 BB vielä jäljellä. Toki muilla pöydässä istuvilla on lähes kaikilla alle 100 BB, mutta sitten on yhdellä 180 ja yhdellä 144 BB. Täällä painetaan totta kai ilomielin 5 BB stäkki showeja tosta UTGstä. Eivät tos varmaan haittaakaan, että on laittaa näkyville, kun haitte sekoita vaan, että tästä niin kuin saisitte jotain rahaa. Koska toi on minun oma turnaus nyt tää free rolli. Jos jotain rahaa tulee, niin tulee minun taskuun. Saatiin eristettyä toi 5 BB showe ja oltiin hyvissä. Ja holdattiinkin vieläpä. Jaa, nyt mulla vaihtui pöytä tässä free rollissa. 1, 2, 3, 4 sitauttia tässä pöydässä. Olis melkein pitänyt vaan showea suoraan tää, kun tää onkin näköjään tää sjeffi tässä tämmönen vähän fisumainen. Riveriltä vielä sai splitiin aikaiseksi. Avaa vähän löysemmin nyt tästä UTGstä, kun tuolla on iso blindikin sitautissa. Ja muutenkin noita sitautteja on niin paljon. Tässä rouva suitti, niin painetaan nyt toikin sitten, kun tuolta on tullut avaus. Aika samoilla stäkeillä ollaan. En pelannut Triceratopsia. Miten se nyt lausutaankaan? Triceratops. En oo pelannut sitä kyllä tai itse siinähän on nimikin muuttunut, se oli aiemmin Ceratops. Sitä, silloin kun se oli vielä Ceratops, niin pelasin kyllä, mutta en ole nyt pelannut. Oikeastaan sen jälkeen kun maanantaihin siirtyi nämä sessiot, niin en ole tainnut pelata.
Kurosaki on Suomesta näköjään. Tekisi mieli vähän muiluttaa sitä tähän floppiin, tulla minit kylkeen tai jotain hauskaa. Taidaan vaan foldaa, kun sehän saattaa olla vaikka reilille. Mie enää varmaan vaan uusia turnauksia. Mä luulen, että tässä on kaikki, mitä me nyt pelataan. Olisi meillä kassa ehkä jäljellä vielä jotain parikymppiä, mutta... Kun ei viitti sit vetää johonkin aamupuolelle yötä taas. Mä luulen, että näissä turnauksissa ei tule kestää, noin ehkä tässä free rollissa. Tuhat pelaajaa leiponut itsensä jo pihalle tosta freerollista ylikin. Takana olevilla kaikilla aika pienet stackit, joten mie painan suoraan tän nelospinnestä. Täällä on lähes kaikilla puskustäkki, 3-bet puskustäkki, niin tai vaan foldaa ton kakkospari. Niin mieli painaa tää QJ:kin foldaas nyt. Vähän lähempänä kuplaa oltu, että vaikka 80 pelaajaa jäljellä, niin mä olisin varmaan painanut ton huijin. Babarutski otti kuudennen sijaan $5 hyperissä. Congrats. Siinä on kyllä saanut arpoa ihan tosissaan. Noin todennäköisesti kuitenkin sun $5 hyperit on aika isoja fieldejä. Nyt tuli 471 BB-stäkki tähän minun kanssa samaan pöytään. Ihan miehekäs.
6 BB syvänä tää kunkku 10. Minun mielestä ihan hyvä painaa tossa noin. Ei meillä kippiosuutta oo, mut toivotaan, että ollaan elos edes jollain kortilla. Kuninkaalla ollaan elossa ja sehän napsu. Blindit nousee täällä ja meillä on enää 16,5 big blindia. Valkit kelpais. Tää 4 BB stäkki painaa, niin me otetaan tossa. Toivotaan, että ollaan elossa. Ja oltiinhan me. Saadaan S10 tänne. Rahasijatkin alkaa lähestyä pikkuhiljaa. Mutta tää on just tällaista niin sanotusti arpapeliä, koska meillä on vaan 14 BB-stäkkiä edelleenkin. Ja mitä tahansa voi käydä. Täällä kävi näköjään huonot. Painettiin 70 ja kaveri heräs S10. Meillä oli jotain 6 BB about. Sitten me voisin jopa lähteä vähän metästään kutaria, koska ollaan niin supersyvillä stäkeillä ton kanssa. Tästä taas tekis mieli painaa tää 14 BB stäkki. Mutta jo aikaisesti avannut ja kaikki. Se on todennäköisesti valmis ottaa vastaan jonkun puskun ainakin. Joten tää vaan folda. Ei ole lisäksi mitään infoa kaverista, kun se just tuli pöytään. Jätkä ysillä. No nyt minua harmittaa. Tosiaan ei se nyt minua vastaan varmaan olisi jätkä ysillä maksanut. Tai painaa tätä nelosparia vielä UTG-avaajaa vastaan tai vaan folda. Me luulen, että tää ei oikeesti ole näin tiukka tää kaveri, joka tässä on. Se on varmaan ollut vaan sitautissa ja just vasta tullut pelaamaan, niin tsekkaillaanpa. Kaikki on vastaryöstöstäkkejä. Foldataan vaan. Tää on vähän nippanappa, kun 5 BB-stäkki sovee tosta noin. Riittääks toi minun kunkkuhai? Mä luulen, että se riittää, niin eristetäs. Vaikka tää zombie onkin aika tiukkaa pelannut tässä näin, mutta kyllä mä luulen, että se tosta ryöstää käytännön enituulla tästä 5 BB syvän.
No se jätkähän siellä oli kuitenkin. Saadaan tänne kunkut. Tuli kyllä aika iso eristys, mutta ei se haittaa. Sen laittaa vaan joku 700. Se olisi ollut ihan jees. No kaveri maksaa kuitenkin, niin eipä siinä. Flopataan yli pari sekunnutti värinveto. Kaveri donkkaa kaikki, niin helppo maksu. Se oli sitten ottanut setiin kaseilla. Tähän me painetaan. Flippi, joka tulee turpaan. Ei kuitenkaan pudottu vielä pihalle. Me painetaan tää S-rouva, vaikka onkin rahaa sieltä aika lähellä, mutta ei me niitä min-cashia lähetä nyt stallailemaan tässä. Pyritään voittoon tietysti. Minimirahastus olisi 78 ja 93. Kaveri limpkoolaa napiin ja jätkille tosi kiva floppi. Kun me hävittiin kunkut vastaan kasit täällä hotissa, niin valuttiin tosi huonoihin. Meillä on enää toi 10 big blindi. Kyllä me ton vielä maksan, koska siellä on kaverilla muutakin kuvaa S tai rouva rangessa. Tulee toinen S, niin tää on vähän haiskahtaa vähän ehkä rouvalta toi kaverin muuvi, mutta siellä voi olla jotain kunkkukymppiä. Me kyllä blokataan just kaikki kojakkityylistä tai jotain, mitä siellä ehkä voisi olla myös. Et siinä mielessä ollaan tosi ohuessa. S-hän se siellä. Tässä, joo, kyllä me painon, että antetkin mukaan. Tässä jätkä heräs vierestä ja se oli siinä. Täällä ollaan lähellä ainakin rahasijoja. 12 pelaajaa matkaa. Tosta me voidaan ottaa vaikka toi lobby sitten tonne täyttämään tota näyttöä. Tosta näkee sitten reaaliajassa toi paljonko jengi jäljellä. Kymmenen BB diippinä, niin tiukkaa pelaajaa tai tiukan näköistä pelaajaa vastaan. Ei ole käytännössä kippiosuutta todennäköisesti, niin tänne vaan foldaan. Täällä sen tässä käy hyvä, että saadaan tuplat tuolla S. Mikä se oli? 7. Toi kojakinkin varmaan olisi voinut tuossa painaa. Luultavasti, kun ollaan näin huonolla stackillä. Tää nyt ainakin painetaan.
tekisi niin mieli painaa tähänkin, mutta sieltä saattaa olla napsun maksu jollain SFM-malla ja sitten mulla on huonois. Jos mulla olisi itsellä ollut tässä vaikka SFM, niin sitten mä olisin kyllä varmaan painanut. Kymmenen pelaajan päässä rahasijat. Pöytä vaihtui ja tultiin suoraan isolle blindille. Blinditkin on noussut. QJ ei ihan riitä siihen, että mie viitsin koppaa ton vajaa 11 kilon puskun. Täällä hotissa tarvis kyllä ihmeen lähes, että päästäis vielä nousemaan ja hätyttelemään sit rahasijoja. Sieltä tuleekin eristys sitten, joten QJ on helppo foldi tässä vaiheessa. Siellä oli naulat. Naulat vastaa AT. Seitkytyhdeksän pelaajaa jäljellä. Ei oo kovin montaa kättä enää, että homma ratkeaa. Kupla menee ohi. Kuusi pelaajaa jäljellä, neljän päässä rahat. Laitan aika ison kolmosen tossa, koska minä oletinkin, että kaveri ei varmaan tykkää irrottaa hirveästi käsiä. Tässähän pelataan sitä keistä sitten. Ylikortit ja värinveto. Se riitti. Hotista sitten pihalle S8 painoin. Meillä oli hyvin vähän BB:tä jäljellä. S-kunkku sitten koppasi. Ei päästy ohi.
74 pelaajaa jäljellä. Meillä on enää 11 BB. No itse asiassa nyt on blindit noussut, niin meillä on jotain 9 BB-stäkkiä jäljellä, mutta koitetaan nyt rahoille. Kuitenkin sijoitus on 48 tässä vaiheessa. Sen verran ohkaisilla stäkeillä on muutkin. Ollaan sitten ihan kuplassa, 73 pelaajaa jäljellä. Täällä meillä vaihtui pöytä. Täällä 27 parasta rahoilla ja 55 vielä jäljellä. Meillä on toi puskupino. Tuplat pitäisi saada. Iso value tässä vielä. Ei ihan 19 000, mutta 1900 on aika hyvä. Näköjään minun lisäksi. Täällä meni kupla puhki, eli rahoilla ollaan. Täältä tulee snappia, joten minä oletan, että minä olen tässä tosi usein hyvissä. Tämä kaveri nyt painaa kaikki, no ei nyt voi foldatakaan. Siellä oli isolla stäkillä sitten seiskat. Se oli aika monsteripotti. Sieltä lennettiin pihalle. No ei se mitään, voidaan keskittyä paremmin näihin. Tosin näissä nyt ei hirveän vaikeita päätöksiä todennäköisesti tuu enää. ...78 ja 93 siis varmistettu. Tässä 9 menee kyllä showena. Tällä hetkellä jos nyt pudotaan, niin me saadaan toi vajaa 80 ja sitten meillä on muita rahastuksia, $37 about, ja sitten meillä on vielä se 80 jotain $4 käyttämättä kassasta, eli meillä olisi jo parisataa dollaria on about kasassa jo ensi viikkoa varten varmasti.
kävi, miten kävi. Itse asiassa varmaan vähän enemmänkin, koska tiltilläkin taitaa tällä hetkellä olla jotain. Siirretäänpä ne itse asiassa Starsille. Nähdään sitten. Onhan meillä täällä 150 ja 14 senttiä ja sitten vielä tulee rahastus tuosta yli 200. Tämä menee totta kai showeena, jos tulee mulle kipattuna. Samalla päästiin seuraavalle rahaportaalle, eli 83 ja 72 on tulossa. Ei tullut kipattuna, 2 BB-stäkki showee. Me siltikään taidaan varmaan kopata sitä. Täällä toivon, että pääsis painamaan, mutta ei. Tässä kolmosellakin on kyllä aika liipasi herkkänä. Mutta en iso UTG, no ei toi ollutkaan iso. En UTG:ää vastaan kuitenkaan paina. Vähän tulee molemmissa pöydissä tai meinaa tulla kiire. Täällä tietysti ei olla vielä edes rahoilla täällä sittarissa. Tai tämän kakkosysiinkin tästä painaa, kun on kuitenkin suittinen, jos tulee kipattuna siis. On kuitenkin suittina, tosi usein sit elävät kortit, jos sieltä maksuja tulee. Elossa ollaan. Mutta ei. Ei saatu mitään. Eli loput toiveet on sitten tämän turnauksen varassa, mutta tässäkin tietysti tarvitsisi päästä painamaan mahdollisimman nopeasti. Kojakki on sellainen käsi, jonka mä kyllä painan, jos tulee mulle kipattuna. Yes. En ole vieläkään oppinut sitä kyllä. Kas, me saatiin showe menemään läpi ja arvokkaita merkkejä. Noustiin 10 BB:hen kuitenkin vaan. Ja blindit samalla nousi, joten nyt meillä on enää 9 big blindia about.
tässä kympillä painetaan. Noustiin seuraavalle rahaportaallekin, 53 pelaajaa jäljellä. 95 ja 68 on tulossa, eli meillähän on melkein $250 jo kassaa ensi kertaa varten varmistettu. Melkein. Lähellä on, että menisi läpi taas tää pusku. Sehän meni. Meillä on 11 BB ja ollaan isolla blindilla S8 kanssa. Mä luulen, että mä tän koppaan, jos tää tulee mulle kipattuna, mutta sieltä tulee eristys, joten nyt mä voin vielä foldaa. No, ihan hyvä. Hyvät kävijät, kaveri eristi, niin edellä oltais oltu tietysti ruttia, mutta sieltä se värin floppasi. Tai Happy H tästä ryöstää, niin minä kyllä painan. Jees. Ryöstää kyllä 3x-sizingilla. En tiedä, onko minulla kippiosuutta hirveästi, mutta kyllä minä silti painan. Mietinnälle meni, näytti S:n ja foldas. Mielenkiintoinen laini. Avata 3x-napilta ja foldata S tohon minun 10 BB-shoween. Minun mielestä ei ollut kovin hyvä laini kyllä. Toki meille hyvä. Vielä pysytään elossa. Toki se, että meidän pitäisi sijoittua tonne 8:nneksi, että me saataisiin session voitolle. Suoraan vaan painaan. Tosin meillä on 15 pb-stäkkiä, että tossa nyt olisi varmaan voinut lähteä minittämään ja sitten kopata minkä tahansa puskun tuolta noin, mutta toki on ihan fine. Blindit taas nousi.
Ja samaten me noustiin yksi rahaporras ylöspäin, eli $107.64 on nyt varma. Ja toisin sanoen meillä on nyt about $257 jo kasassa ensi maanantaita varten vähintään. Tauollekin saatetaan vielä päästä, ellei mennä poikki tässä kädessä. Jotain lagia näköjään tuolla Pokerimanialla, ainakin Julost Brawlla ja meikäläisellä. Kaikki muut sivut aukeaa, mutta Pokerimania ei, joten chatti todennäköisesti ei sitten toimi. Joo, näköjään yrittää päivittää tuota chattia ja tulee toi X tonne. Joten chatti on nyt pois pelistä. Ainakin hetkellisesti. Mut nyt alkaa tauko, joten pistetään vielä toi infotäppä tuolta noin. Ja käydään pyörähtää tauolla. No niin, tauko ohi. Heti eka käsitauon jälkeen on todennäköisesti taas se surullisen kuuluisa, millä lähdetään lauluun, mutta eihän nyt 14 bb syvään olla irrottamassa tätä mihinkään. Tuplat tai kotiin niin sanotusti. Tauon jälkeen eka käsi on jo lähes klassikko kyllä. Siellähän ne kunkut löyty. Ja 38 jäi sitten Heron sijoitukseksi ja toi $107.64. Napsu siitä. Eli itse asiassa me nähdään tosta cashierista nytte. Ton verran tosiaan jäi nyt sitten ensi maanantaita varten jo valmiiksi. Me laitan sen joukkorahoitusketjun taas sit mahdollisimman nopeasti foorumille ja sinne voi sit kirjoitella, haluuko ottaa omansa pois vai jatkaa samoilla vai lisätä. Joten chatti ei ilmeisesti vieläkään toimi, mut ei se mitään, pistetään pakettiin. Meikäläinen ääne seuraavan kerran huomenna kello 21, joten kaikki käteispelaajat tervetuloa. Painetaan todennäköisesti taas siellä Stars FR:llä jotain pientä hauskaa. Mut joo, se oli Zanfes Pokerimanialta, ei muuta kuin hyvää työt ja moro moro.